No niin, terve, täällä Mr. Kari 668 ja tänään mä pelailen mun kaverin kanssa ja Bigi 963 kanssa. Sanopas terve. Terve. No niin joo, jotenka... tänään me pelataan Vottia. Eli World of Tanksia selvällä nimellä. Niin. Ja sä oot kuollut. Näinpäs on. Vihuilla on pantseriääkä 1, se tappaa sut. Jos siinä on parhaita noita HE ja AT-shellejä, niin se tappaa sut yhdestään. No niin, sitten. Eikö mä en muista saako siihen HE ja AT-shellejä. Mulla on AP-ammuksia. Onko sulla pelkkiä AP-ammuksia vai onko sä ostanut muita? AP on niitä punaisia, niitä normaaleja. Missä on punainen viiva menee läpi, kun tosta se on ammusvalikosta. Mulla on niitä normaaleja. Joo, eli AP-ammuksia. Niin. Seuraa mua, mä aion omistaa se parhaassa flankkiin Oh god, tästä. vihollinen näkyy. Mikä se on? Tee the car. Se on taisteluauto. Se ai pentälä. Mä kuolen saman tien. Kuolitpa. Ei, mutta mulla tuli yhtäkkiä yllätyshyökkäys jostain ja blindfire tettiin ja mulla on 32% enää helaa. 48 helaa, jos lasketaan, katsotaan ihan kunnon helaa. Säkin kuolet sitten, jos se siihen yksin jää siihen kohtaan sitä flankkia. Oh! Oh! Mep! Nein! Se on näin. Mä vaan sanon nein. Takistanut minsun. Mä rakastan tätä lasitonttua. Se on aina mun tietokoneen näytön vieressä. Voi pentäle, PT2! Eikö sulla muuta blokkia mua? Mä niin rakastan tätä lasitonttua. Mä hain sen joululahjaksi. Se on ihana. Okei, se on niin oudolta. Se on ihan vitun tyhmä vehjä. Onko tää hei tuu mun autiosaarelle! Seuraa mua, mennään autiosaarelle. Mä oon vähän hitaampi kuin sä. Joo, tosiaan mä scout. Tästä kun sä ehdit tästä, jos sä oot tarpeeksi nopea, sä pääset tänne saarelle. Ennen kuin sä hukut tuohon veteen. Mulla on 71 helppiä. Katos, joo, mulla on 35. Kato niistä kohdista se kaikista matalin vesikohta ja tuu tänne saarelle. Täällä on hyvä kivi ja vene, mikä suojaa. Ja tässä on hyvä puska. Se ei oo se! Et hukkunut. Ai! Oh, sorry. Näin ei pelata tätä peliä. Ärsyttävää kun kipeä, niin mun ääni ei kuulu kunnolla. Tai no, kuuluu kunnolla, mutta huonosti. Tai kuuluu kunnolla, mutta huonosti. Tai kato, että ei oo mun oikea ääni tällä hetkellä. Ammu nyt sitten, jos sä ammut. Varo. Ammu sitä Crew 3, niin mä jatkan tää mun konekiväritykillä. Ja sullekin on konekiväritykki. Tai... En saanut tappoa. Killstealattiin sut. Mä en suosittele pitämään peräarmoria tonne, missä vihut on, sinne päin. Joo, mä pidän. Mun puskaa. No ei oo omia puskia. Perhana pois se nokka siitä, tämä on sun suuhun. Mä ton kiven toiselle puolelle, siinäkin on hyvä paikka. Joo, en mä saa omaa sitten ihmeen. Mun ihana tykki. Oi, mä tein 12 HP elämää, aika vähän. Siellä on UC2 PDR. Suoraan mun tähtäimessä. Tästä tulee ihana rökityshetki. Ja mun tappo! Mun tappo! Jumalauta. Mä sain tapua, onks ne? Aha. 4 minsaa kestänyt tapahtua. Niin jo. Nää kestää 15 minuuttia maksimissaan. Kato tohon veteen. Ammu siihen. Onpa siellä ilotulipus. Oikein vettä roiskuu. Vettä roiskuu kuin kusta. Mä tiedän, että mulla on tosi huonot yhdistelmät. Siellä on mun toinen tappo. Mun toinen tappo jo. Perkele, mäkin päätetään. Onnekas neitsyt-taistelu tällä, kun tällä ei oo paljon tullut pelattua, niin... Mikä se on? Mikä sen nimi on? Tää mun tankki. Niin. Eikö sä näs? Ei et näkään, kun sulla ei sitä modia.
Tää on toi T2 Light Tank. Tää ei oo normivaunu, tää on kultavaunu. Tän saa vaan jos ostaa oikealla rahalla semmoista goldia. Mm. Tää on tosi hyvä vaunu. Mä suosittelen kaikille, ketkä tätä peliä nyt hyvinkin pelaa ja seuraa tämän ystäväni MR Karin kanavaa. Mä oon itse Ninja Boy nyt. No Ninja Boy 15. Niin. Vanha MR Kari. Joku 688. Ai jaha. Mikä? Sedelas. Joo, mä oon meidän flankilla joku. Tää on mun Me mielestä kämpitään. tää on mun lempikenttä itse asiassa. Oi hitto, vihuillakin on yksi tonne harvinainen vaunu. Toi PZ3 8H, sen saa vaan, jos ostaa World of Tanksin CD:llä, siinä tulee se 3 koodia. Ja yhdessä koodissa voi saada ton PZ3. Oh god, I'm drowning. Noin. Enää. Kill me, please. Okei. Okay. Mä haluun tappaa sen. Sä kirjoitit sen meidän tiimin chattiin, sä kirjoitit sen julkiseksi. Ja se tapettiin jo. Vihuilla ei enää toi Panzerjäger 1, se on sun painajaisessa. Ja sit vihuilla on Lloyd GC. Se minkä sun unelmavaunu, Lloyd GC. Mä haluun tappaa sen. Et sä löyä sitä. Meidän koko tiimi valtaa Paseen. Mäkin on täällä Pasella. Huiemmet joku ampumaan. Puskasta. Call of Duty Ghost. Tää kestää 6 minuuttia tää battle. Harmittavaa, kuvataan toinen video heti putkeen. En mä tiedä. Toinen video... Noniin, me voitettiin jo. No joo. Mä ehkä Kolme jatkan. Oi! Mä ehkä Oi, jatkan tästä sitten. Nähdään pian. Terve.